Tämä on Putous. Nyt minä saan idean. Nyt minä voisin piirtää tuohon paperille vaikka jonkun putouskuvan ja sitten voit kuvata sen. Hyvä idea. Miksi sinulla ei ole paitaa? Vilpoisempi olla. Eikö sinulla ole näin paljon koruja? Minulla ei ole koruja kotona. No. On kerjas. Ei ole. Mikäkään kala toi on? Pikkukala. Iso kala? Mikä iso? Ahven. Ahvena? Ei ollut ahvena. Ukkohauki. Ukkohauki? Aika lähellä. Hauki. Ei ollut. En tiedä enempää kaloja. Delfiini sano. Tuliko mieleen delfiini? No, jaa, sen tämän on delfiini. Mm-hmm. Limumiska, Tieharri, Kape Virallinen, Alvari Perätorvi, Heimo Herkkä, Kaisla Sose ja Hannu Kanthi. Mikä on sun lemppari? Limumiska. Mikä se on iskän lemppari? Alvari Perätorvi. Mikä se on? Laiskien, se menee noin hitaasti. Miten se voi tunnistaa? Se on muuten. Sä tiesit heti sen. Se on niittäin laiskia. Kuka todella on limumiska? Lähdetään ottamaan selvää. Onks tää hyvä tää limumiska? Mitä tää nyt on? Miksi minut kaadettiin? Tänne hommataan uusi juontaja. Ei kyllä hommata. Miksi uusi juontaja? Siksi kun olet huono juontaja. Kaisla Sose. Kaksi miestä. Onks ne miehiä? On. Limumis. Tää on poika vai? Oliks minun limumiska poika? Ei, kun se on nainen. Mistä sä tiedät? Joo, mä tiedän. Eikö sinulla ole jäätelöä? Minulla on yksisarvisen sarvi. Miten pystyt noin pehmoisella jäätelöllä sotaamaan Kaislan kanssa? Kyllä pystyn. Limumiska. Joo. Niin on. Kuka se oli? No kun siellä tietokone on joku tyyppi tällainen. Olisiko se Alvari? Ei silloin tollain. Silloin oli tälle, mut mulla on käsi oikein tolle iso, mut Alvari oli tälle. No kuka se on? Christopher? Ei silloin ollut käsi näin. Mietipä, milloin oli tälle. No olisiko sitten Heimo, Herkkä? Joo, sillä oli tälleen. No niin olikin. Kuka siellä oli vähän tälleen? Kaisla Sose. Ei, kun se oli tälleen, et sä koske hän nenää. No, sillä on sormuksia kädessä. Ai niin, se oli se, en mä muista enää sen nime, Kape Virallinen. Se oli vähän tälleen. Niin on, Kape on sellainen. Ihan muuten on Tieharrin näköinen. Ainoastaan muuttuu ne maalaukset naamasta, niin menisi ihan Tieharrista. Tää on pakkoa limumiska! Ihan oikein! Ketäs tässä kuvassa oikein on? Tää on se Ristokfer, Hannu Kandi, limumiska ja Tieharri. Jaa, mitäs toi Christopher oikein sanoo tolle? Mä en oikein muista, sano mulle. Siinä sanoo, että minä en tuollaiseen kaappiin mene. Mitäs minä en kyllä tuollaiseen kaappiin mene. Juuri näin, siehän luet paremmin kuin minä. Mitäs toi Hannu sanoo sitten? Tää lukee. Se on taikakaappi, ei. Mikä? Haisunäädän kaappi. Oikein, ei haisunäädän kaappi, ja se oli taikaappi. Mitäs se taikaappista tuli Putouksessa? No sieltä tuli toinen tyttö. Niin, kaksi samanlaista tyttöä. Hannu teki tempo. Se on aika hieno. Mut näy vielä.
Minä sanon, mitä ne tekee. Sano. No, jos pitänyt seistä siinä 12 tuntia. Aika pitkään niin, on jaksanut seistä. Niin, sen takia niillä on jo tolleen vähän kädet. Me meneekin vähän solmuun ne kädet jo. Ei ne jaksa pitää nyt paikalla. Kun ne haluaa vähän liikkuu, käsillä vähän tolleen liikkuu, että kun ne ei jaksa koko ajan seistä ja arvaiks ne istuakaan voi. No? Kun maassa on koiran kakka. No eihän siihen voi käydä istumaankaan, se on pakko nimittää sitten heilutella noita käsiä. Sellainen kiva, hieno putous. Tehtävä ja kuva, tää on samaa. No. Tää on se Ristokvair, se etsii näitä. Tämä pitää etsiä ensin, sitten tämä, sitten tuo ja sitten tuo. Ristokvair koputtaa tohon. Kop, kop. Sitten. Mitä se Alvari vastaa? Tää on Alvari ja sanoo, että ei se sano mitään. Sitten se löytyi. Se löytyi. Sitten se lähtee etsimään kakkosta, missä on kakkonen. Sitten se miettii, että tuonne on varmaan mennyt hännykantilta, kun hän menee yleensä hienoihin paikkoihin. Kop, kop. Sitten se on ympyröilty. Se on löydetty. Mikäs toi hännykanti on muuten? Tää on joku aika hieno. Se timantteja oikein. Eikö mun sellaisia hienoja timantteja. Sitten lähtee. Täällä, tätä minä kyllä arvaakaan, kun täällä ei tuo tieharri voi olla, kun mä en tiennyt, että se on, tää on sininen värikynä, kun mä luulen, että tää on puukynä, kun se on ihan tämän värinenkin. Tuli sulle väärä kynä. Mutta se onkin sininen. Mä en tiennyt. Miten tieharri sanoo sen? Kun he sanoivat, että ei se voi olla se, niin sitten se menee. Toi on löydetty. Löytääkö se nelosta? Ei siinä tarvitse järjestyksessä mennä. Hei, minä näen jo sinut. Tää on Limumiska, mutta arvaa miksei sillä ole hattua. No minkä takia? Sä on hävittänyt sen? Ei ole hävittänyt. Kun tää on tälläisin, jos sillä on tää hattu, niin kato. Se paljastaa sen piilo, että siellä on se Limumiska. Kato, se paljastaa. Aa, no nythän se paljastaa. Sen takia se on ottanut pipon pois ja laittanut letit tilalle. Siihen keksit aika hauska juttu. Muuten se paljastuu, että siellä on Limumiska. Niin sen takia se otti hatun pois. Ensimmäinen. Montas niitä on? 15. Aika etippä, monta. Etippä eikä siitä diaharrista. Toi on diaharri. Ja tää on diaharri. Onkin sieltä puuttuukin jalka. Mä ympyröin sitten sen. Wow. Eiku annan vielä yksi. Ai. Kape virallinen. Limumiska. Hannu Kanthi. Ja dieharri. Mä haluaisin, et putoaa, että ei ainakaan Limumiska, vaikka tämä. Mikäs se nimi on? Kaifla Sose. Tippuuko se? Vai kukas tää on? Hannu Kanthi. Mut se ei saa tippua, eikä tää. Miksi Sose pitää tippua? Se on hieno neiti oikein. No se ei ole oikein hauska. Mutta sitä on hieno neiti tää Kaifla Sose. Vähän niinku Leenakin. No on, mut silti se ei oikein kiva. Ja sille ei oo silti väliä, vaikka kun Limumiska tippuis, kun se on mun lemppari, kun minä piirrän sitä silti sille ei oo väliä, vaikka se tippuu. Mistä tiedät? Kato! Kansa tippuu. Se taas tippuu. Vai tippuuks se? Kun nipäät jatkoo! Mites nyt sä oot Limumiska tippu? Mut ei sillä ole väliä. Ei vaan. Ei oo. Jääkiekkokaan olisi ilman minua. Jou!
On ollut kepua, kipua, paljon suu kopua. Mukee ja myyn ja mä dominoin vaale ja jumala valittu. Kekkosta kovempi, Martti ja parempi, Koivisto komempi. Muiden hohto kestää vain hetkisen. Mutta Väyrysen Paavo, se on ikuinen. Paavo fucking Väyrynen. Se olen minä. Se on Paavo fucking Väyrynen. Laulatko? Paavo fucking Väyrynen. Ohjaus Paavo Väyrynen, käsikirjoitus Paavo Väyrynen, lavastus Paavo Väyrynen.